Minna Sara, sua ei aikoihin näkynyt missään julkisuudessa. Sä olit PP:ssä vuonna 2008 ja sä oot muuttunut ihan huikeasti. Paljon sä oot laihtunut? Sellainen 24 kiloa lähtenyt pois. Kovalla työllä. Mitä sä oot tehnyt? Mitä tuohon kuntoon pääsee? Treenannut, koittanut syödä oikein. Iso kiitos Jukille tästä. Jukki toimii mun PT-nä. Paljon töitä on tehty. Välillä on repsahdeltu niin kuin nyt pikkujoulukausi. Mutta suosittelen kaikille treenaamista ja oikea ruokavalio, sillä pääsee pitkälle. Ja motivaatiolla totta kai. Koska sä päätit, että nyt sä rupeat treenaamaan? Ja onko sulla jotain tavoitteita johonkin fitnesskisoihin tai johonkin? Se oli sellainen eräs päivä. Mä katsoin itteni peilistä ja mä mietin, että ei helvetti. Sä oot ihan törkeän lihava. Ja sitten mä katselin jotain vanhoja laivakuvia, missä mulla on niinku pää sellainen, että tämän kokoinen. Sitten mä olin, että nyt on ehkä oikea aika tehdä jotain. Ja mä tapasin Jukin sitten juhannuksena RMI:ssä ja siellä juteltiin aiheesta ja sanoi mulle, että soita selvinpäin. Mä soitin sille seuraavalla viikolla ja siitä ryhdyttiin hommiin. Et kyllä se, niin kuin, mun mielestä laiduttaminen lähtee itsestä, että siinä vaiheessa kun sä oot valmis myöntämään itsellesi, että Herra Jumala, että mä oon oikeasti huonossa kunnossa, niin sit sulla on mahis niin kuin edetä siinä. Mutta jos sä vaan oot silleen, että mä oon ihan ok, että mä vähän teen jotain, niin et sä kovin pitkälle sillä pääse. Nyt suomalaiset on innostunut karppaamaan, niin mitäs mieltä sä oot tästä karppauksesta? Täyttä paskaa. Mä sanon ihan oikeasti, että joo, sä saat karppaamalla muutaman kilon pois, paljonkin kiloa pois, mutta koitapa sitten ihan normaalia ruokavaliota, repsahda siitä 2-3-4 viikoksi, niin kyllä ne kilot tulee aika nopeasti takaisin. Että mulla on yksi kaveri tästä esimerkkinä, se on ollut hyvässä kunnossa karppaamalla ja 5 viikkoa ilman mitään, niin 8 kiloa painoa takaisin. Kun sä vedät sen oikein, siis ei ole oikeasti. Että kyllä se, että jos sä haluat pysyviä tuloksia, niin kyllä se on kova duuni tehtävä sen eteen. Okei. Ja pikkulinnut on vähän laulaneet, että sulla on jotain tulossa nyt keväällä. Kerropa vähän siitä. On tulossa, että siis mä oon aina unelmoinut tanssimisesta ja näin poispäin, niin tanssiin liittyen kyllä keväällä. Nähdäänkö sitten jonkun tanssiryhmän riveissä vai mitä on tulossa? Kyllä mä uskon, että mä tällä hetkellä pidättäydyn vielä tanssiryhmässä, mutta se näkee sitten tosiaan myöhemmin keväällä, että millainen juttu on tulossa ja kenen kanssa. Ja mä sanoin, että siitä on tulossa jotain ihan mielettömän hienoa. Tätä odotellessa. Kiitos paljon. Kiitos.